Mä oon vuosien mittaan käynyt aika monessa isommassa kansallispuistossa ja erämaassa Suomessa, mutta välillä mua on harmittanut se, että niin monta pienempää luontokohdetta on jäänyt multa näkemättä. Nyt mä haluankin yhdistää useamman pienen retkikohteen yhteen reissuun ja mennä katsomaan mielenkiintoisia luontopaikkoja, joihin liittyy vahvasti myös ihmisten historiaa. Nyt lähdetään Saimaan, Suomen suurimman järven maisemiin. Mennään Sulkavan Linnavuorelle, minkä suojaan ihmiset pakeni vihollisiaan jo joskus rautakaudella 1000 vuotta sitten. Sitten mennään Linnansaaren kansallispuistoon, joka on yksi näistä pienemmistä kansallispuistoista Suomessa ja sielläkin on Linnavuori. Sitten mennään Pihlajaniemen retkeilymaastoihin Savonlinnan lähettyvillä ja lopuksi mennään Ristiinaan, Astuvan salmen mahtaville kalliomaalauksille, jotka on säilynyt siellä tuhansia vuosia ja jotka on kivikauden ihmisten tekemiä. Eiköhän lähdetä sitten katsomaan muinaisia linnavuoria ja Saimaan järvimaisemia. Tervetuloa mukaan reissuun. Morjesta ja tervetuloa mukaan nyt sitten Saimaan ajelureissulle. Mennään sinne Suomen suurimman järven maisemiin katsomaan useampi pieni retkikohde kautta luontopaikka, mihin ei välttämättä sitten mihinkään tulisi yksistään niin kuin vartavasten lähdettyä, mutta tuolla kun yhdistää yhdelle reissulle useamman kohteen, niin siitä tulee ihan hyvä kokonaisuus varmasti. Ja mä oon jo pidemmän aikaa suunnitellut tämmöistä reissua ja halunnut tehdä semmoisen. Ja nyt on hyvä lähteä, nyt on keskikesä, valoa riittää, nyt on hyvät ilmat ajaa ja sillä lailla. Tänään ajetaan Sulkavalle, se on 4 tunnin matka tästä Tampereelta ja mennään sinne Linnavuorelle tänään ja sitten huomenna Linnansaaren kansallispuistoon ja sitä rataa. Ja joo, mä kävin hakemassa kaupasta vähän juotavaa autoon tuossa vielä ja lähdetään sitten ajelemaan Lahteen kohti tästä. Joo, tämmöisellä pikkuautolla liikutaan, mutta mulla on täällä kumminkin ihan hyvää varustusta autoon, että mulla on kokoon taitettava grilli, sitten mulla on grillihiiliä tossa, retkijakkara, että pystyy leiriytymään mukavasti sitten johonkin tienposkeen tai johonkin hiekkatien päähän tai johonkin matkan varrella ja näin. Ja no Suomen kesä on oikukas, mutta toivottavasti nyt lumiketjuja ja lumilapiota ei kuitenkaan tarvittaisi tällä reissulla, mutta semmoisetkin löytyy kyllä. Se on muuten yhdenlainen hybridiauto tämäkin, se kuluttaa nimittäin bensan lisäksi myös moottoriöljyä. Joo, sitten vaan matkamoodia päälle. Mä tossa ajelin Pälkäneen ohi ja siinä on se Rauniokirkko, semmonen vanha harmaa kivikirkko, mikä on alkujaankin rakennettu johonkin pehmeän hiekan päälle. Ja sitä ei ole saatu pysymään niin pystyssä sitä kirkkoa, niin se on jätetty semmoiseksi raunioksi sitten siihen. Ja se on kesäisin käsittääkseni käytössä kyllä. Tätä vitostietä kelpaa kyllä ajella. On hyvä väylä. Matka onkin taittunut mukavasti tässä. Nyt mä oon jo Mikkelistä ohitte ja seuraavaksi sitten Juvalle ja siitä käännytäänkin sitten pois vitostieltä Sulkavaa kohti sitten. Nyt aletaan olla lähellä sitä Sulkavan Linnavuorta. Viimeinen hiekkatiepätkä vielä.
perillä. Kyllä vähän päässä hurisee tuommoisen ajomatkan jälkeen, mutta eiköhän se tasaannut nopeasti siitä, kun päästään tonne rantamaisemiin ja ihailemaan sitä näkymää tuolta. Vaihdan vaan retkikengät jalkaan ja sitten menoksi. Joo, lähdetään kattelemaan sitten. Tosi hyvä olla täällä, kun on vaan niinku lintujen äänet ja luonnon äänet. Tosiaan päässä vähän hurisee toi ajomatkan ääni vielä, mutta kyllä se tästä. Tämmöisiä linnavuoriahan on Suomessa vaikka kuinka paljon ja niitä on sitten esihistoriallisena aikana käytetty. En mä itse asiassa tiedä mihin saakka on käytetty historiassa, mutta että on paettu jotain vihollista sitten sinne ylös. Ja niissä on käsittääkseni monissa niin kuin asunut joku, että se on vaatinut vähän niin kuin ylläpitoa tietysti, että pitäähän siellä jotain tarvikkeita olla sitten, kun ihmiset sinne pakenee ja näin. Niin jonkinlainen vesihuoltohan niissä on ollut. Tuolla on ilmeisesti lähde tuolla vuorella jossain. Ei kun voisi itse asiassa hakea tossa oli kyltti, että venelaituri. Niin voisi hakea siitä vielä pullon täyteen vettä. Mulla on tossa siis juomavettä, mutta mä otan järvestä vielä sitten erikseen kahvivedet tosta mukaan. Komea siirtolohkare oli siinä rannassa. Ja sitten tuossa oli oikein tuommoinen grillikatos, tuommoinen niinku hormillinen tulipaikka, että saa tulistella sitten metsäpalovaroituksen aikanakin. Tässä on tätä suojavallin rakennelmaa. Kunnon kivimuuria. Onkohan näitä kehiä ollut niin kuin enemmän kuin yksi? Yleensä linnoituksissa on niin kuin useampi kehä. No nyt on näkymää. Tää on kuulkaa vähän sitä osastoa, että kuvaile Suomi yhdellä kuvalla, niin ihan hyvin voisi näyttää tämän näkymän tästä. Tähän saisi riippumaton kyllä näihin puihin tähän. Se on aika komea näkymä. Joo, kai mä laitan kamppeet tähän. Hieno paikka.
Mä vähän yllätyin, että täällä ei ole tuota leiriytymistä rajoitettu mitenkään, mutta ei tämmöisessä paikassa näitä yökulkijoita varmaan niin paljon ole, että olisi mitään ongelmaa siitä. Ja mä nyt en jätä mitään jälkiä kumminkaan. No on hieno ilta ja hieno olla täällä just nyt. Niin rauhallista ja niin kaunista ja niin yksinkertaista. Hyvä olla täällä. Ei tarvii niinku mitään tässä hetkessä. No vähän leipää ja kahvia tarvii kohta, mutta niiden lisäksi ei tarvii mitään muuta. Kaikki on hyvin ja kaikki on paikallaan. Hyvähän se on nykyään tulla tämmöiselle paikalle viihtymään, mutta mä en voi olla ajattelematta niitä ihmisiä, jotka pakeni tänne henkensä edestä joskus kauan sitten. Jostain oli saatu tieto, että vihollinen on lähestymässä ja on tuotu perheet ja varmasti osa eläimistäkin tänne, missä niitä on helpompi puolustaa. Kotiin palatessa ei ole voitu tietää, että onko mistään mitään jäljellä vai täytyykö aloittaa kaikki taas alusta, rakentaa kodit ja kaikki uudestaan. Mä voin helposti kuvitella tänne jonkun muinaisen ihmisen seisomaan keihään ja jousen kanssa, pitämään vartiota kun muut nukkuu. Katse tiukkana tonne järven selälle ja metsän reunoihin. Koko ikänsä metsässä elänyt ihminen onkin varmasti ollut tarkka huomaamaan kaiken liikkuvan jo kaukaa. Mä mietin, että montakohan ihmiskohtaloa on tullut päätökseensä tälläkin vuorella. No on kyllä ollut vaikeasti vallattava paikka varmasti. Tämä järven puoli on melkein kauttaaltaan tuommoista niin kuin ihan tosi jyrkkää reunaa täällä, että ei siitä kyllä. Tai ikävä homma on ollut sekin kyllä, jolle joku on saanut hommakseen, että kiipeäpäs tosta tonne ylös ja yllätä vartiomies. Sillä juu, helposti. Toi metsän puoli tuolla on sitten paljon loivempi ja sinne on kasattu sitä kivimuuria aika pitkälle matkalle, mutta ei tämä nyt silti mikään ihan mahdottoman iso alue kyllä ole, että en tiedä sitten, että montakohan ihmistä tämmöiseen on saattanut tulla kerralla, mutta varmasti kumminkin paljon turvallisempi paikka kuin joku pirtti tuolla mettässä niin kuin ihan suojattomana.
Huomenta. Nyt on vähän tuulisempaa. Aurinko vielä vähän paistelee, mutta tänään pitäisi tulla vettä tässä keskipäivällä. Ennusteen mukaan. Mä ajattelin, että mä laitan kamat kasaan tästä aika ripeästi vaan ja menen alas siihen grillikatokselle keittelemään aamukahvit. Täällä on sen verran tuulista nyt, että mukavampi ehkä sillä lailla. Hei hei Sulkavan Linnavuori. Oli todella hauska käydä. Hieno paikka. Kiitos yösijasta. Siinä oli nyt ensimmäiset Saimaan näkymät sitten. Tänäänhän mennään sitten Linnansaaren kansallispuistoon. Se on nimensä mukaisesti saari ja sinne mennään laivalla. Laiva lähtee Rantasalmelta ja mulla on sinne tunnin ajomatka. Noihin linnavuoriinhan liittyy erittäin vahvasti se merkkitulien perinne. Eli kun ihmiset on huomannut yhdeltä vuorelta, että joku vaara lähestyy, vihollinen on tulossa tai jotakin, niin sinne on sytytetty isot tulet sinne päälle. Ja ne linnavuoret on ollut ketjussa sillä lailla, että se merkkituli on voitu nähdä niin kuin seuraavalla vuorella ja sitten taas siitä eteenpäin. Ja se tieto on saatu niin kuin sitten kulkemaan kylien ja niin kuin yhteisöjen välillä sitten, että nyt on joku vaara tulossa ja niin kuin äijät aseisiin ja pitää varautua ja kaikkea semmoista. Jotenkin tosi mielenkiintoista tuommoista ikivanhaa perinnettä. Ja mä katsoin tuossa, niin kyllä semmoista niin kuin muinaistulien päivää niin kuin jossain tuolla saaristossa ainakin vietetään, mutta tommonenhan pitäisi olla joku tommonen kansallinen juhlapäivä mun mielestä, niin kuin muistaa tuommoista ikivanhaa perinnettä ja laittaa jotain tulia noille linnavuorille, että vois nähdä niin kuin pimeässä niitä tulia jostain. Sitten olisi kyllä tosi hieno mun mielestä. Joo, siirrytään sitten eteenpäin. Mulla on tässä nyt reilusti aikaa. Mulla on niin kuin 4 iltapäivällä varattuna laivaan paikka sitten sinne Linnansaareen. Ja tässä on siis reilusti aikaa nyt käydä jossain lounaalla ja semmoista mukavaa rentoa tekemistä. Kello tulee jo 2. Mä oon kyllä luonnonlahjakkuus siinä, että mä saan aikaa kulumaan helposti. Tulin tuossa Rantasalmen ohi, kävin siellä kaupassa ja kohta ollaan sitten tuolla laivan lähtöpaikalla. Ja parin tunnin päästä tosiaan se lähtee sitten kohti Linnansaaren kansallispuistoa.
Onkohan täällä meidän kyyti? Vois olla. Siellä Linnansaaren puistossahan on kauheasti saaria. Siihen kuuluu vaikka kuinka paljon niitä saaria. Sieltä me mennään siihen niin kuin pääsaarelle, mihin toi laivakin siis menee. Varsinainen Linnansaari. Sielläkin on muuten joku linnavuori. Alright, täällä sitä mennään. Tää olikin tämmönen puijolaiva. Ei ollut siis se laiva, mitä mä ensin ajattelin, että millä lähdetään. Tää tuli sitten satamaan vasta siinä 3 varttia ennen lähtöä. Ja vähän on tämmönen harmaa päivä, mutta hienon näköistä on kumminkin. Ja sade taukos tossa ja kapteenin kanssa juttelin tossa, niin siinä oli kuulemma tullut norppa perässä niin kuin vanavedessä siinä, kun ne lähestyi satamaa tuolla. Täytyy vähän katsella tässä ympärilleen, että näkisikö vilauksen semmosesta sisävesihylkeestä. Tää laiva on kuulemma liikennöinyt 1800-luvun lopulta saakka ja käyttövoima on sitten välissä vaan muuttunut höyrystä dieseliksi. Ja mä kysyin, että tuleeko sähkömoottorit seuraavaksi, mutta sitä ne ei osannut sanoa. All right. Perillä ollaan Linnansaaren kansallispuisto. Sieltä on vissiin joku saderintama tulossa tänään vielä, niin voi olla, että tulee nyt lähinnä katsottua vaan leiripaikka ja huomenna sitten ehkä enemmän maisemien ja paikkojen kattelemista. Joo, tässä on tää niin kuin Linnansaari. Tää pääsaari, toki kansallispuistoon kuuluu sitten vaikka mitä saaria tästä ympäriltä, mutta kuitenkin. Nyt ollaan täällä kulmassa ja tossa on lähellä sitten joku Sammakkoniemen leirintäalue, mikä on ilmeisesti maksullinen. No sitten täällä toisessa päässä olisi telttailualue ihan niin kuin normaaliin tyyliin ja sitten se Linnavuori on myöskin siellä päässä saarta tossa ihan vieressä. Onpas jotenkin rehevää metsää ja nyt tietysti muutenkin kun on kesäkuun alkupuoli, niin kaikki on tosi vihreänä. Ihan on tuommoista kirkkaan vihreätä sateen jälkeen vielä. Niin täällä onkin oikein tommonen leirikeskustyyppinen juttu tai leirintäalue, miksi sanotaan pikkumökkejä ja kaikkea. Tuli vähän semmonen olo, että mä oon väärässä paikassa, mutta näis kattoo tuota saaren toista päätyä. Siinä oli tommonen kaskiviljelyalue, varmaan niin kuin näytösluonteisesti tehty siihen. Sehän on vanha viljelyn muoto, eli metsän pohjaa on poltettu ja sitten siihen on istutettu jotain ruista tai jotakin. Ja siitä maaperästä on tullut viljavampi sitten sen polttamisen seurauksena. Tässä on niin kuin vanha torppa ja pihapiiri. Ei hassummat maisemat asustella tämmöisessä. Tuolta tultiin ja tässä on sitten tätä pihamaata vielä. Tuolla on tommonen niin kuin aittarakennus tuolla.
On jotenkin jännä metsä. Isoja haapoja, isoja koivuja, isoja kuusia ja sitten saniaiset siellä pohjalla. Tosi rehevää jotenkin. Tässä olisi tosiaan tommonen vähän reilu 3 kilsan marssi tonne saaren toiseen päähän. Ja nyt ei sadakaan, että siinä kun laiva tuli tonne rantaan, niin ripsotteli vettä ja hetken näytti siltä, että alkaisi sataa enemmänkin, mutta ei. Tää on Perpulan luhta, jossa on nuotiopaikka ja hyvän näköinen maisema tonne järvelle päin. Ja kalastusmahdollisuudet näyttäisi hyvältä. Nyt tuli vielä saderintama, mutta sen pitäisi olla kyllä viimeinen tälle päivälle. Olipa outoa, ettei tullut kalaa. Eikä niinku nykäystäkään, ihan kuin vedessä ei olisi mitään elämää. Luulisi, että tommonen Poukamo olisi ihan hyvä kalapaikka, mutta eipä sitä sillä lailla aina tiedä. Ne kalat on vaan jossain muualla. Joskus vaan ei tuu kalaa, niin se vaan menee. Joo, mä vähän kastuin tossa, kun noita sadekuuroja meni yli tosta useampia ja pikkuhiljaa vähän kastu siinä, niin tuli kylmä ja tulin riippariin lämmittelemään, niin tähänhän sitä sitten jämähti heti, että ei tästä enää kyllä jaksa nousta, mutta kellokin on kyllä yli 11 jo, että yöpuulle vaan sitten. Huomenna uusi päivä. Hyvää yötä. Täälläkin on tämmönen linnavuori. Ja tässä saaren kärjessä korkea mäki, mistä on 3 suuntaan hyvät näköalat. Täältä on ollut hyvä varmasti tarkkailla sitten tapahtumia, että jos on ollut odotettavissa jotakin harmia.
Se oli tommonen hyvin pieni linnavuori, mutta samanlaiset speksit kuin siellä Sulkavallakin, että 3 suuntaan hyvät näkymät ja tosi jyrkät rinteet siinä. Vaikea semmoseenkin on mennä väkisin, jos joku siellä niinku puolustautuu siellä ylhäällä. Ainakin sen aikaisilla välineillä, kun mitä silloin on ollut käytössä joskus rauta-ajalla 1000 vuotta takaperin. Saavuinkin tänne laivalaiturin liepeille jo. Aika pieni toi saari. Siellä leiripaikalla saaren toisessa päässä oli niin kova tuuli suoraan sieltä niinku järven selältä siihen, että just tuntuva takki päällä niinku tarkeni siinä ja kädet oli kylmät niinku jatkuvasti. Niin kesäistä, että niin joo, siihen en sit viittinyt jäädä kauheasti mitään kupeksimaan. Että muutaman kerran heitin siinä aamusella kalan toivossa, mutta ei merkkiäkään kaloista ja lähdin vaan sitten kävelemään eteenpäin. 3 vartin päästä tulee laiva. Mä menen itse asiassa yhtä vuoroa aikaisemmalla kuin mitä mä olin ajatellut nyt kun mä tulin vähän aikaisemmin tähän. Terveisiä Savonlinnasta. En ole aikaisemmin käynyt koko kylässä, niin piti tulla käymään oikein täällä taajamassa katsomassa, että miltä näyttää. Ja vähän Olavinlinnaa vilkuilemassa tossa. Hienolta kyllä näyttää ja järvimaisema on täälläkin. Joo, se Linnansaaren kansallispuisto jäi sinne taakse ja siellähän oli ihan hauska käydä. Ja se laivamatka sinne saareen ja takas teki siitä aika erilaisen kokemuksen niin kuin mitä yleensä tuommoiset kansallispuistokäynnit. Ja se itse saarihan on aika pieni. Se on aika äkkiä kierretty, mutta hienoa luontoa. Se metsä oli jännällä tavalla jotenkin semmoinen vehreämpi metsä kuin mihin on itse niin kuin tottunut yleisesti ottaen ja sillä lailla. Kyllä mä luulen, että 1 käynti riittää kuitenkin, että sen verran pieni kohde kuitenkin. Tänne ei ole kuitenkaan tultu varsinaisesti kaupunkimaisemia katsomaan, vaan jatketaan tästä Savonlinnan itäpuolelle. Ja sieltä löytyy semmoinen Kongon saari, missä on vanha Salpalinjan asema. Ja Salpalinjaahan alettiin rakentaa joskus talvisodan jälkeen heti, vai oliko sodan aikana jo, mutta että sodan vaara oli kumminkin niin iso silloin, että haluttiin semmoinen pitkä ja vahva puolustuslinja tonne itärajan läheisyyteen. Ja se on Suomen suurin työmaa ilmeisesti, tai ainakin semmosena tunnetaan. Ja tämä asema, missä nyt mennään käymään, niin se ei koskaan valmistunut, mutta siellä on jotain kallioluolaa ja bunkkeria ja semmoista niin kuin louhosta tehtynä siellä. Mennään katsomaan, miltä tuommoinen historiakohde näyttää. Joo, mä ajoin 20 kilometriä Savonlinnasta eteenpäin ja tuolla on Kongonsaari nyt sitten. Lossilla mennään yli, jos päästään. Mä en oo kattonut mitään aikatauluja tai mitään, mutta tuollahan se näkyy olevan vastarannalla. Täällä ei ole mitään ohjeita, mutta mitä tuossa kattelin netistä, niin toi on niin kuin ilmeisesti itsepalvelulossi. Ja nyt kun se on tuolla vastarannalla, niin mun pitäisi kai hakea se tuolla soutuveneellä niin kuin itse ensin se lossi tänne ja sitten viedä auto tosta yli. En mä edes tiennyt, että tommosia on olemassakaan, mutta
Mä oon tässä nyt hetken niin kuin miettinyt ja sillä lailla se varmaan niin kuin on. Ei siellä mitään kuljettajaa ainakaan ole. Tässä on kesämökkejä, olisikohan tässä ketään, keneltä voisi kysyä, kun sit jos se onkin jotenkin yksityisessä käytössä tai jotenkin sillä lailla, että mä saan jotenkin mökkiläisten vihat päälleni siitä, niin ei hyvä. Vois varmistaa joltain, että miten toi homma toimii. No, mä hylkäsin saareen menosuunnitelman nyt sitten. Kun ei siinä ollut mitään ohjeita eikä mitään, niin mua hämäsi se, että niinku ei se nyt vaikuttanut yhtään siltä, että tervetuloa tänne, että kun ei ole mitään niinku ohjeistusta eikä mitään siinä, että jos se on kumminkin sitten jonkun tieosakaskunnan juttu, niin ei viitti paikallisia hermostuttaa. Mulla on varasuunnitelmana semmonen Pihlajaniemen ulkoilualue, mistä oli kauheasti kehuja, että kansallispuistoveroinen alue, niin mä menen käymään sit siellä varmaan. Sinne tulee nyt jonkun verran ajomatkaa, se on niinku toisella puolen Savonlinnaa, mutta ei se mitään, että valosaa kesäiltaa riittää kyllä. Kello onkin yli 8 jo. Ja ois pitänyt vaan hankkia suoraan venekyyti sinne Salpa-asemalle, se olisi ollut kyllä paras. Mennään katsomaan semmoista kuin Suurijärven laavu. Tässä oli useampikin mielenkiintoinen laavupaikka tässä verrattain pienellä alueella täällä Pihlajaniemessä. Mutta Suurijärvi valikoitui nyt kohteeksi. Mä kun pakkasin kamppeita kotona tätä reissua varten, niin vähän sillain niin kuin naureskellen heitin untuvatakin mukaan, että otetaan nyt varmuuden vuoksi, mutta se on ollut yksi tärkeimmistä kamppeista kyllä. Tuuli on ollut niin kylmä välillä. Nytkin on niin viileä, että mulla on kaikki paidat päällä. 2 paitaa ja untuvatakki. Toki kellokin on 10 illalla, että ei ole mikään iltapäivän lämpö enää. Kaunis on auringonlasku tänään. Ei voi muuta sanoa. Sydän löi ylimääräisen lyönnin jo, että karhu tuolla Suokaistaleen reunassa tai tuolla. Mutta se oli vaan tommonen juurakko. Se on heti kun on täällä kaukana kotoa vieraassa metsässä, niin mieli meinaa vähän tehdä tepposia, kun näkyy jotain vähän pidempiä varjoja. Semmoinen paikka. Ei polttopuuta, mutta eipä sille nyt ole tarvettakaan, paitsi jos saa kalan tuosta järvestä, niin sit voi kerätä vähän jotain oksia, että saa pienen hiilloksen tehtyä, joko nyt illalla tai aamulla sitten, mutta muuten mä en tulta tarvii. Ihan asiallista ja todella rauhallista ja hiljasta on. Aika hyvä riippumaton paikka nytkin. Järvimaisema ja laavu on tuolla alhaalla. Oon tässä viereisellä mäellä.
Kyllä tuli kylmä, kun aurinko laski. Varmaan joku 5 astetta lämmintä tai jotakin sitä osastoa. Edelleen 2 paitaa ja untuva takki päällä. Ja ei ole kyllä yhtään liikaa vaatetta päällä. Joo, ei siinä muuta kuin untuvien sekaan vaan ja nukkumaan. Huomenna uusi päivä. Huomenta. Olikin viileä yö. Mulla on paha tapa luikerella makuupussista ulospäin. Heräsin useamman kerran siihen, kun oli tuo hartiaseutu ihan kylmä. Sitten taas takaisin syvemmälle makuupussiin. Tässä kävi jotakin ihmisiä aamulla. Kuulin puhetta, mutta ei täällä nyt kyllä ketään näy. Olisi tämmöistä kevyttä purtavaa aamupalaksi. Mä ostin tämmösen lohikukon. Maistetaan. Tää on vähän niin kuin perinneruokaa tältä suunnalta, mutta toi lohitäyte nyt ei tietysti oo mikään perinteinen. Niin täällä on sekä lihaa että kalaa tietysti. Niinhän näissä vissiin aina on näissä kukoissa. Tosi kuivaa, mutta ihan hyvää. Miksiköhän se on noin kuivaa, kun siinä kalassakin on kumminkin yksistään jo rasvaa vaikka kuinka paljon. Mutta maku on kyllä hyvä. Ja nämä on monesti tämmöiset niinku tosi suolaisia, niin tää on nyt hyvin niinku hillitysti suolattu. Sopii mulle hyvin. Se oli ihan hyvä yöpaikka. Ja taas yksi järvi nähtynä Suomesta. Yksi 187 888 järvestä, mitä Suomessa on. Mä menen nyt vielä poikkeamaan tuolla Savonlinnassa. Siellä on joku Saimaan luontotalo, niin mä menen käymään siinä. Mä en eilen hoksannut käydä siinä. Ja sitten lähden ajamaan Pirkanmaata kohti, mutta matkalla toki poiketaan sitten vielä Astuvansalmen kalliomaalauksilla. Terveisiä Ristiinasta. Taitaa olla nykyään osa Mikkeliä. En ole varma, jostain tajunnan hämäristä tuli semmonen tieto mieleen.
Mutta lähestytään kumminkin Astuvansalmen kalliomaalauksia. Se on hyvin merkittävä kalliomaalauskohde näin niin kuin pohjoismaalaisittainkin käsittääkseni. Siellä on semmoinen kallio, mikä näyttää niin kuin ihmisen kasvojen sivuprofiililta, ainakin sieltä järveltä katsottuna. Ja sen yhteyteen on sitten kivikauden ihmiset joskus maalannut paljon hahmoja, niitä semmoisia tikkuukkoja, semmoisia yksinkertaisia ja punamulta maalilla totta kai. Siinähän on sitten se juttu, että siitä kalliosta valuu jotain hartsia tai jotakin siihen päälle, niin sen takia ne sitten joskus säilyy tuhansia vuosia ne maalaukset, että se punamulta maali sinällään ei niin kauaa kyllä säilyisi. Mennään katsomaan minkälainen se on. Komeet on näkymät täältä päältä. Nyt ollaan sen ihmishahmon päälaella. Noille maalauksillehan on esitetty monenlaisia niin kuin teorioita, että mitä niillä on joskus aikanaan tarkoitettu, kun ne on tehty. Ja ne tosiaan vaihtelee semmoisesta kauhean yksinkertaisesta, että nyt on vaan tämmöinen niin karu kuvaus elämästä tässä, että ihminen ja hirvi ja sillä lailla. Ja sitten toisessa ääripäässä ehkä on ne semmoiset niin kuin ajatukset, että toi olisi joku semmoinen monimutkainen symbolinen kuvaus jostain shamaanin matkasta johonkin toiseen todellisuuteen tai sillä lailla, että se aina vähän riippuu niin kuin katsojasta, että mitä niissä nähdään. Mutta jos ajattelee, että ne oli kumminkin niin kuin samanlaisia ihmisiä kuin me, mutta ne eli vaan ihan erilaisissa maailmassa ilman mitään nykyaikaista. Ja sillä lailla niin mä ainakin voisin helposti kuvitella, että tommonen olisi vaan vähän niin kuin semmoinen reviirimerkki, että semmosiahan ihmiset niin kuin on, että ne on tarkkoja omasta alueestaan ja sillä lailla, että toi voisi olla vähän niin kuin jonkun heimon semmoinen niin kuin reviirimerkki tavallaan, että me asutaan täällä ja me metsästetään täällä ja meitä on monta ja meillä on shamaania, kun siinä on niitä sarvipäisiä ihmisiä useasti kuvattuna noissa maalauksissa ja sillä lailla, en tiedä, enkä ole mitenkään perehtynyt asiaan, mutta jotenkin tommonen niin kuin käytännöllinen niin kuin selitys ehkä itselle nousisi niin kuin päällimmäisenä kuitenkin mieleen ennemmin kuin joku semmoinen tosi monimutkainen symbolinen juttu. Mutta joo, eipä ne eri tulkinnat varmaan sinällään mitään haittaa, koska kukaan ei kumminkaan varmaksi tiedä, mitä niillä maalauksilla on tarkoitettu silloin joskus tuhansia vuosia sitten. Että ehkä ne on vaan oman aikansa sosiaalinen media, missä ihmiset on haistatellut toisilleen. Mutta mun olisi nyt aika lähteä ajamaan Tampereelle päin. Tämä reissu alkaa olla päätöksessä. On ollut hyvä reissu. Olen käynyt katsomassa monta tuommoista pientä kohdetta, mihin ei olisi tullut mihinkään niin kuin erikseen lähdettyä, mutta nyt tämmöisellä niin kuin yhdellä yhdistämisellä niistä tuli ihan tuommoinen järkevä reissu ja olen kuitenkin nukkunut ulkona ja ollut sillä niin kuin retkeilytunnelmissa, että ihan semmoista retkihenkistä meininkiä kumminkin, vaikka aika paljon myös autoilua ja näin. Mutta joo, mulla ei nyt muuta tässä kohtaa. Minä kiitän seurasta. Seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!